No niin, nyt on hiukka parempi ja... Ei, hemmetti. Hetki vielä. No niin, nyt on vähän parempi. Eli tervetuloa Paitsi TV-kanavalle. Ja tänään olisi tarkoitus esitellä Black Sox-nimistä vapasarjaa. Vapasarjan kuuluu kolme erilaista haukivapaa, hiikivapa ja vertikaalivapa. No mitäs tässä sitten on? Tässä on heti ensimmäisenä BSX852H, tämän vapasarjan raskain vapa, 60-200 grammaa viehesuositus. Tää lataa hyvin ja heittää heitot pitkälle. Tää on tyylikäs, mattamusta pinta, tässä on tämmönen yksinkertainen kuviointi ja ulkomuoto koko vapassa, mutta ja niin kuin näissä kaikissa. Mut se on tyylikäs ja toimiva vapa. On tykännyt heitellä, vaikka en raskaiden vieheiden suosia olekaan tai ne ei ole niin paljon mun oma makuuni. Sitten on seuraavaksi BSX802H, joka on hiukan kevyempi malli. Tässä viehesuositus on 90-130 grammaa. Viehesuositus tosiaan. Sama tyylikäs ulkomuoto, hyvä heittää, 105 grammanen blockheadi lentää oikein nätisti ja lataa hyvin. Sitten näistä haukivapoista mun oma henkilökohtainen suosikki on BSX742MH. Ja se miksi mä tykkään tästä, niin mä tykkään vaan heittää kevyempiä vieheitä. Tää on 30-80 grammaa, joo. Minä en muistakaan enää. 30-80 grammaa viehesuositus. Ja on tykännyt kyllä pieni järkkei järkätä tämän kanssa. Ehdottomasti näistä kaikista mun oma suosikkini. Yhtä lailla kuin aikaisemmatkin, niin lataa kyllä hyvin ja heittää viehen pitkälle. Ei ole ollut sen kanssa mitään ongelmaa. Sitten meillä olisi täällä Black Soxin BSX752M hikivapa, tai oikeastaan Broxos-vapa. Viehesuositus 5-18 grammaa, sama tyylikäs ulkomuoto, kahva on pikkasen hienompi omaan makuun kuin näissä aikaisemmissa tämän tapainen. Tyylikäs ja hyvä ikivapa. Ei tarkoita, että tarvitsisi pelkästään dropshot ikata, vaan voi ihan normaalisti ikata. Vavas tekee vielä sen hienon, että tämä vapan kärki on ihan superherkkä. Ja tästä tekee kyllä varmasti pienimmätkin tärkit. Ja tietenkin mitä silmä kukin tykkää käyttää, mutta 0,10 mm kuidulla, millä itse ahventa jikaan, niin vielä 3-4 grammanen kiikimpä on mennyt oikein mukavasti. Sitten BSX602M. Kaikista näistä vapoista oma henkilökohtainen suosikki. Vertikaalivapa. Ja tää on ihan uskomaton. Tämä on viehesuositus 3 grammasta 60 grammaan. Tämä on kunnokas, kevyt, jämäkkä. 3 grammanen iki tuntuu oikein helposti tuolla vavalla vielä. Ja 40 grammaa saakka olen tykännyt tuota käyttää. 60 grammaa menee vielä ihan yhtä lailla, mutta oma maku vähän liian raskas. On ollut erittäin loistava vapaa ja sitä voidaan kyllä verkkuttamisen lämpimästi suositella. Tästä vavasta itse asiassa on myös Hyrräkelalle mudattu vapa, eli jos Hyrräkelalla haluaa sitä käyttää, niin löytyy. Sitten kaikki vavat tulee tyylikkäs Black Sox vapapussissa. Tyylikäs ja yksinkertainen. Semmoinen on tämä vapasarja. Ja
Eipä mitään. Jos tulee taas kysymyksiä, laittakaa viestiä, mä vastaan parhaani mukaan. tai mietteitä tai videoita, mitä haluatte nähdä, mitä vaan. Pistäkää viestiä. Kireitä kaikille, joilla avovesi vielä kautta vielä jäljellä. Ja te, jotka olette jään päällä kiikkumassa jo, niin kireitä sinne pylkkireijän äärelle. Nähdään taas. Moro!